Hyvät kuulijat, Vesta Åhörare. Olen kasvanut Vaasan Ristinummen kaupunginosassa. Se oli 70-luvulla asuntomessus kaupunginossa, 80-luvulla rakennettiin lisää asuntoja teollisuusduunareille, ja 90-luvulla se kärsi ehkä kaikkein kovimmin laman iskuista. Laman jälkeen alueen kehittäminen jäi vähälle, ja 90-luvun lapsena, en ehkä silloin vielä tajunnut, mutta myöhemmin olen ymmärtänyt, miten laman jäljet näkyivät, se ei ollut pelkästään pyhäkumien leikkaamista ja vihkojen puolittamista, vaan hyvin konkreettisia perheiden ongelmia, jotka näkyivät ihan ystävä- ja lähipiirissä. Nyt Vaasan kaupunki on kaavoittanut uuden teollisuusalueen ihan ristinummen viereen ja sen myötä alue voi lähteä kehittymään uudelleen. Tarvitaan kuitenkin investointeja, kaavoitusta, korjaus- ja uudisrakentamista sekä nykyistä paremmat liikenteen yhteydet, että Ristinummen kaltaiset lähialueet voisivat alkaa houkutella taas uusia asukkaita. SDP haluaa turvata kohtuuhintaisen asumisen kaikkialle Suomeen. Toimiva kaavoitus on edellytys kohtuuhintaisen asumisen ja kohtuuhintaisten kotien rakentamiselle. Erityisesti kaupungeissa on lisättävä laadukkaita koteja joukkoliikenneyhteyksien varrelle ja kehitettävä yhteyksiä kaupunkikeskustoihin ja kaupunkien, kaupunginosien välillä. Energiakulut muodostavat yhä isomman osan ihmisten asumiskuluista ja niitä on kohtuullistettava. Siihen liittyvää lainsäädäntöä käsittelemme tällä hetkellä eduskunnassa ja myös kunnissa voidaan vaikuttaa energiakulujen kohtuullistamiseksi. Taajamien ja, ja lähiöiden peruskorjaaminen sekä paikojen täydennysrakentaminenkin ovat tulevien vuosien suuri yhteinen projekti. Siinä asumisen viihtyisyyttä ja lähiympäristöä parannetaan koko Suomessa. Asuinalueiden eriytymistä ja eriarvoistumista on estettävä. Keskeinen keino asuinalueiden eriytymisen estämisessä on sosiaalisten erojen kaventaminen. Myös lähiöiden kehittämiseen, lähiöiden palveluiden parantamiseen ja arjen turvallisuuteen täytyy panostaa. Lisäksi kunnissa tarvitaan esteettömyyttä, suunnittelua ja kaavoitusta, joka luo puitteet kaikkien ihmisten kohtaamiselle ja Hyvinvoinnille. 90-luvun lamassa myös moni perhe jäi yksin vaikeaan tilanteeseensa. Kunnat säästivät esimerkiksi perheiden kotipalvelusta ja sillä ehkäistiin ja ehkäistään tänäkin päivänä tehokkaasti ongelmien kasautumista ja paisumista. Tällaisista toimenpiteistä säästäminen on tullut kalliiksi. Joka kymmenes tuon ikäpolven lapsista ja nuorista on käyttänyt masennuslääkkeitä ja laman aiheuttamat ongelmat kantavat tähän päivään saakka. Näitä virheitä ei saa nyt toistaa koronakriisin jälkeen. Siksi RTP haluaa lisää tukea lapsiperheille. Jokaisen perheen hyvinvointi on STPlle tärkeää. Perheille on tarjottava riittävästi apua ruuhkavuosien arkeen on tuettava erilaisian kasvatukseen liittyvien pulmien kanssa ja turvattava se että lähikoulu ja lähipäiväkoti on jokaiselle lapselle ja perheelle paras mahdollinen paikka. Sekä päiväkodeissa että kouluissa on pidettävä ryhmäkoot riittävän pieninä, jotta opettajat ja muut lasten kanssa työskentelevät ammattilaiset voivat keskittyä omaan työhönsä ja jokainen lapsi on oikeutettu saamaan parasta mahdollista varhaiskasvatusta ja opetusta. Sylin ja tuen lisäksi on tarvittaessa saatava apua kasvatuksen, terveydenhuollon ja sosiaalistenkin ongelmien asiantuntijoilta, erityisosaajilta. Ja tätä palvelua on tuotava suoraan päiväkotiin tai kouluun. Henkilöstön osaaminen on tässä ydinasia ja sitä on kehitettävä. Neuvolat ovat suomalainen innovaatio, josta olen vähän alle kaksivuotiaan lapsen isänä päässyt viime vuosina nauttimaan. Neuvoloiden resurssit on turvattava ja palveluita on laajennettava tukemaan perheitä koko lapsuuden ja koko nuoruudenkin ajan. Neuvolakäyntejä on oltava riittävästi joka puolella Suomea ja perheiden on saatava oikea-aikaista tukea. Arjen keskelle tarvitaan tukea ja silloin perheitä kannattelevan turvaverkon täytyy olla yhtenäinen. Siksi haluamme, että perhekeskustoimintaa laajennetaan kaikkialla Suomessa. Lapsiperheille suunnattua kotipalvelua, sen saatavuutta on lisättävä jotta avun tarpeet havaitaan ajoissa ja niihin voidaan vastata. Vi vill ha mera stöd till familjer och föräldraskapet. Det är jätteviktigt att skolor och dagis, den närmaste skolan och närmaste dagisen, är den bästa möjliga till varje barn och varje familj. Rådgiv rådgivningsarbete är en finsk innovation och vi måste trygga resurser i rådgivningsarbete och trycka den till alla barn och också alla ungdomar genom hela deras ungdomsgång. Tillgång till barnfamiljernas hemservice bör också tryggas och vi behöver till det. Moni jo 70-luvun asuntomessujen jälkeen ristinummelle muuttanut elää alueella edelleen. Luonnonläheisyys ja rauhallisuus on sitoneet alueelle ja vaikka palvelut eivät tänä päivänä enää ole samalla tasolla niin moni on halunnut elää elämäänsä alueella. Moni myös toivoisi voimansa elää alueella mahdollisimman pitkään tutussa ympäristössä. Sekin vaatii alueen kehittämistä. STP haluaa, että kaikki pidetään mukana. Hyvä ja turvallinen arki on jokaisen oikeus. Me haluamme turvata jokaiselle ihmisarvoisen ikääntymisen. Meidän pitkään tavoittelemamme hoitajamitoitus on tärkeä askel kohti laadukkaampia vanhuspalveluita. Seuraavaksi on varmistettava kotihoidon riittävä toimintakyky, kotihoidon riittävät resurssit sekä ikääntyvien hyvinvointia ylläpitävien palveluiden riittävyys. Panostukset kuntoutukseen ja kotiin tuotaviin palveluihin parantavat elämänlaatua, auttavat jaksamaan ja elämään pidempään omassa kodissa sekä luovat turvaa myös läheisille. Omaishoitajat tekevät todella merkittävää työtä yhteiskunnan ja omien läheistensä puolesta. Siksi omaishoitajien työtä on tuettava nykyistä paremmin. Omaishoidon kriteerit on yhdenmukaistettava koko maassa, tuen määrä on tarkistettava ja siihen on varattava riittävät resurssit. Omaishoito ei saa johtaa palveluiden karsintaa, vaan palveluiden on tuettava omaishoitoa tehokkaasti. Vammaisten oikeudet ja osallisuus on turvattava aidosti, oli kyse sitten koulujen retkistä, harrastustoiminnasta, työllistymisestä tai esteettömisestä julkista tiloista, on kuntien kyettävä turvaamaan vammaisten toimiva arki ja osallistuminen yhteiskunnan toimintaan. Jo 45 prosenttia suomalaisista kotitalouksista on yksin asuvia. Erityisesti nuoret ja ikääntyneet asuvat usein yksin. Palveluissa, kaavoituksessa ja kuntien toiminnassa on kiinnitettävä huomiota yksin asuvien tarpeisiin. Sosiaali- ja terveyspalveluissa on lisättävä yksin asuvien elämäntilanteiden tuntemusta kouluttamalla henkilöstöä. Myös sosiaaliturvauudistuksen yhteydessä on parannettava myös yksin asuvien asemaa. Sosiaalidemokraattina holla alla med. Vi vill trygga resursselt i närståendevård och öka deras välmående genom bättre service till närståendevårdare. Åldersvänliga kommuner betyder att alla har tillgång till hemservice. Vi har nu fått tillräckliga resurser och mera resurser till serviceboendet. Men nu är det dags att utveckla också hemservice av åldringar. Rättigheter av funktionsnedsatta personer bör också tryckas. Och det är en viktig uppgift som kommunen tar hand om. Näillä teemoilla sosiaalidemokraatit lähtevät tavoittelemaan voittoa kuntavaaleissa. Tässä oli STPn vaaliohjelma. Näillä askelmerkeillä me haluamme lähteä yhdessä rakentamaan niin sosiaalisesti, ympäristöllisesti kuin taloudellisestikin kestäviä kuntia. Me keskitymme vaalikentillä omiin ajatuksiimme, omiin uudistusavauksiimme ja keskustelemme kunnioittavasti kaikkien kanssa. Pidetään huolta kunnista. Kunnat pitävät huolta meistä.